Etsi rahat. Merkitse lähtöalue oppilaille ja levitä useita keiloja ympäri salia. Keiloista joidenkin alle piilotetaan raha. Jaa ryhmä useampaan joukkueeseen. Pelin alussa kaikki pelaajat ovat omissa jonoissaan. Oppilaat juoksevat etsimään rahaa yksi jäsen kerrallaan per joukkue. Oppilas saa kerrallaan katsoa vain yhden kartion alle. Oppilas juoksee takaisin jonoonsa ja jonossa seuraava juoksee etsimään rahaa. Eniten rahaa kerännyt joukkue voittaa.